Haluatko ratkaista tulevaisuuden haasteita? Tiede, teknologia ja teollisuus tarvitsevat luonnontieteiden osaajia. Teknis-luonnontieteellisessä tutkinto-ohjelmassa hankit valmiudet toimia haastavien ongelmien ratkaisijana luovassa tutkimus- ja kehitystyössä. Valmistumishetkellä jopa 80% opiskelijoistamme on oman alansa töissä. Valitsin teknis-luonnontieteellisen alan, koska olin lukiossa kehittänyt tosi vahvan innon fysiikkaa kohtaan ja halusin päästä soveltaan sitä tulevaisuuden ammatissa tekniikan alalla, joko tutkimustyössä tai tuotekehitystyössä. Ja tätä mun tavoitetta tukee myös tosi hyvin se, että mulla on elektroniikka sivuaineena, jonka mä sain valita ihan vapaasti kaikkien opintolinjojen joukosta. No, tämä teknis-luonnontieteellinen tutkinto-ohjelma tarjoaa hyvin laajan luonnontieteellisen yleissivistyksen, ja tätä tietoa tarvitaan kaiken aikaa nykymaailmassa, ja sille on kova kysyntä yritysmaailmassa ja huippututkimuksessa. Valitsin teknis-luonnontieteellisen tutkimusohjelman, koska halusin päästä soveltamaan luonnontieteitä ja yhdistämään opiskeluissa fysiikkaa, kemiaa ja matikkaa. Perusopinnot niin ne korostaa hyvin paljon sellaista vankkaa matemaattis-luonnontieteellistä osaamista, matematiikkaa, fysiikkaa, kemiaa, ja ensimmäisen parin vuoden aikana luodaan sellainen hyvin vankka perusta näissä perustieteissä, jonka jälkeen sitten aletaan erikoistumaan erinäköisiin opintosuuntiin. Tärkein asia, jonka olen oppinut, on kyky soveltaa ja yhdistellä uusia asioita ja nähdä kokonaisuuksia. Mä tiesin, että mua kiinnostaa opiskella nimenomaan teknistä fysiikkaa ja halusin tulla Tampereelle, koska Tampere-kaupunkina on viehättävä. Ja sitten kaivoin, että tekninen fysiikka pääaineena löytyy teknis-luonnontieteellisen linjan sisältä. Tampere on Suomen opiskelijaystävällisin kaupunki. Tämä näkyy esimerkiksi vapaa-ajan aktiviteeteissa kulttuurin, ruoan ja kädentaitojen parista liikuntamahdollisuuksiin, joita sekä Tampereen korkeakouluyhteisö että kaupunki tarjoavat. Osallistu opiskelijatapahtumiin ja hanki liuta uusia ystäviä.